Hakka Green on tuotteen nimi, Nokian Hakka Green, ja meillä nämä Hakka kesärenkaat on suunniteltu nimenomaan Pohjolan oloihin, vähän haastavampiin tieoloihin oloihin. Eli meillä on tyypillisesti täällä nämä karkeat, kuluttavat, toisinaan uraisetkin tiet, ja myöskin keliolosuhteet vaihtelee. Tosiaan turvallisuus on tietysti aina lähtökohta renkaiden kehittämisessä. Kestävyys ja ympäristöystävällisyys. Kulutuspintaseos on hyvin keskeinen asia niin kesä- kuin talvirenkaissa, ja me ollaan jälleen kehitetty täysin uusi sekoitus tämän Hakka Greenin, ja tämän sekoituksen nimi on Hakka Green Silica. Ja useita erilaisia raaka-ainevaihtoehtoja tutkittiin ja päädyttiin kotimaiseen mäntyöljyyn, eli me tuotiin tähän uutena tehoaineena mäntyöljysekoitukseen, ja voisi sanoa, mäntyöljy ikään kuin voitelee niitä molekyylejä siellä kumimatriisissa, eli se vähentää renkaan sisäistä lämmönkehitystä. Toinen keskittymiskohde tässä Hakka Greenin kehitystyössä oli vesiliirto. Voisi sanoa, että vesiliirto on vähän tämmöinen tieteellisempi, perusteellisempi lähestymiskulma. Meillä on tämmöinen suurnopeuskuvaus ollut jonkun aikaa käytössä, ja siihen kehitettiin jo hyvin älykkäitä ohjelmistoja. Me päästään ikään kuin pistämään päämme sinne renkaan ja tien väliin ja tutkimaan, mitä siellä tapahtuu vesiliirtotilanteessa, ja sitä kautta optimoimaan tuotetta. Tuommoinen kamera ottaa noin 2000 kuvaa sekunnissa, ja ne käytetään tämmöistä erityisnestettä, joka tuo hyvin esiin tuon vesiliirtotilanteen. Ja yksi ratkaisu, mikä me on toteutettu, on tämmöinen avarrettu tämän uran suun muoto, joka parantaa veden poistumista. Ja sitten se on myös toinen hyvin kiinnostava vesiliirtoinnovaatio. Eli tuohon olkapäille on muotoiltu tämmöiset niin sanotut venturiurat. Muistatte ehkä Hakkapeliittä 7 me haettiin vähän urheilumaailmasta inspiraatiota siihen, ja jälleen on haettu yksi ratkaisu tuolta urheilumaailmasta. Kuten varmaan tiedätte, niin golfpalloissahan on tämmöiset pienet kolot. Pinnassa kutsutaan dimpleiksi niitä koloja. Ja ne ei ole suinkaan sattumalta siinä. Tämmöinen kolottu pallo lentää äänettömän tehokkaasti paljon pidemmälle kuin tuommoinen sileä pallo. No tässä vaiheessa tietysti vähän rupeaa ihmettämään, että miten tähän renkaaseen liittyy tämä golfpallo-ura, mutta me otettu tästä meidän pääuriin tämmöinen ratkaisu, mikä parantaa itse asiassa useampaa eri asiaa. Eli tämä pitkittää suurissa rikkoo tätä laminaarivirtausta ja tekee siitä hiljaisemman tuosta rengasäänestä. Toinen etu tästä ratkaisusta on, että lisää tuon uran jäähdytyspintaa, eli rengas käy vähän viileämpänä, mikä parantaa edelleen vierintävastusta. Ja tosiaan sitten voisi olla sellainen hyvin marginaalinen, mutta pieni hyöty myös, että tämän renkaan ilmanvastus myös paranee. Renkaan osuus auton vierintävastuksesta on 4,5%. Ja niilläkin on oma merkityksensä tähän ajovastuksiin. Jos me verrataan kuitenkin Hakka Greenia tämmöiseen tavanomaiseen renkaaseen, jota edelleen on suurin osa markkinoilla, niin me voidaan puhua jopa 5-8% polttoaineen kulutussäästöstä. Yksittäisen autoilijan kannalta keskivertoautoilija 16 500 kilometriä tällä hetkellä, ja siitä noin 10 tonni on kesärenkaalla ajoa, eli 60%. Se tarkoittaa noin 41 litran polttoaineen kulutussäästöä per kesä. Ja sitten hiilidioksidipäästössä on yllättävän suuri, on 106 kiloa. Eli aika rotevan miehen verran vähemmän tulee hiilidioksidia yhden kesän aikana.